Doodi. Nyt on kello melkein 19.30, 19.26. Ja nyt on vielä hetki ennen kuin Suomen peli alkaa. Tässä on noin pari tuntia, about puolitoista tuntia on aikaa. Mahdollisen toritinttauksen merkeissä piti ottaa ihan paita päälle. Paita päälle sitten, että jos pääsee torille, niin on sitten. Mut saa nähdä, tulee varmaan aika tasainen peli sit loppujen lopuksi kuitenkin, sillä viime kerralla kun Sveitsiä vastaan pelattiin muutama päivä takaperin, niin turpaanhan sieltä tuli. Katsotaan mitä se tänään menee. Hyvin on mahdollisuudet siihen, että Suomi voittaisi tämän pelin. Mutta se nähdään, että mikä on Suomen vire. Ja mä veikkaan lopputulosta ja nyt tää tulee päättymään 2-3. Tai sitten tää päättyy 2-1. Ja se päättyy Suomen eduksi. Ja se on todella tiukka peli varmasti. Toivotaan, että Leijonilla olisi luistimet terässä jo heti ensimmäistä erästä asti, että ei tarvi hävetä sitten sitä, jos turpaan tulee. Kyllä se varmaan on se. Kyllä mä veikkaan, että se on se 2-3. Se jotenkin vaikuttaa semmoiselta tulokselta, mitä haluaisi itse veikata jossain veikkauksessa. Mikä liittymä sulla on? Se on GG Easy liittymä. Pitää käydä Kalevan Prismassa, on niitä renkaita. Niin. Sitten pitäisi käydä R-kioskilla, kysyn sikareita. Yes. Tupakkakauppa on kiinni. Yllättävä. Ja alkoikin. Ja mäkin senkin älysin vasta tänään. Silleen, ei sitä voinut yhtä aikaisemmin miettiä näitä asioita. No, ei se mitään. Palataan studioon. Ai. Kyllä, täällä on porukka kasassa. Ai. Ville Aalto. Aina myöhässä. Onko Immolla kommentteja? GG. Helppoa ja hauskaa tulee olemaan. Ei meitä tarvitse. Voitti aloituksen, niin voittaa koko pelin sen perusteella. Ja selkäranka on katki. No niin, heti Oi. Terve. Terve. Hafnas. Auto. Niin, Suomella YV. Maali, että verkot elisee. Ratko! Menikö jokin tolppaa? Mitä helvettiä? Älkää laittako tollasta nyt. Raudois tulla. Tolppaanko se nyt jäi? Tolppaanko se jäi? Tolppaan se jää. Ei muuta kuin haastonappia pohjaan. Viivasta liike ja Konsta Helenius yhden kädessä! Oi. Ei oo todellista!
Millä se laittaa tosta sen? Miten edelleen? Mä en oo tehnyt. Painaa. Come on! Come on! Torilla! Suomi on uusi maailmanmestari! Hei! Maailmanmestari! Hei! Maailmanmestari! Hei! Suomi on uusi maailmanmestari! Hei! Maailmanmestari! Hei! Maailmanmestari! Hei! Oi. Samalla Granlundin paino. Helennin paino. Oi. Niin Jägermeisteristä Playboy Konsta Helenius. Maalivre tulee siitä ja se tulee vielä vasta 72 on tullut ja Mikko Lehtonen saavat syöttöpisteet pääsuoritukseen. 1995 Tukholman, 2019 Bratislava, 2019 Bratislava, 2022 Tampere. Se on Konsta Helenius. Ja Barkoville MM-kulta niin on kyllä niinku ihan vitu hieno juttu. Pendolino sai jotain aikaiseksi. En ois ikinä uskonut. Oikeasti. Torille sitten. Torilta seuraavaa klippiä. Yes. Kummottaa kulma. Kiitos. Kiitos paljon. Ai. Kiitos Samella. Tarjoatko? Ai. No niin. Hyvä Suomi! Suomi! Ai. Että miten voi maistua voitto näin hyvältä? Voittajan on helppo hymyillä. Näin on näppylät. Tänään uimaa ehkä. No eikä en mä. Tänään on Henrin vuoro uida. Kyllä tulee. Mä kuvaan kun Henri ui tuolla. What? Immu, what? Ensimmäistä kertaa torille. Nyt ei oo estettä sille. The champions, my friend. And we will be fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers. 'Cause we are the champions. Josi saa MVP-palkinnon. Kato, siltä sai hymyä. Pendolta hymy. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa. Kotimaa tää pohjoinen, maa kallis isien. Koodan polttomoottorit huutaa siellä taustalla. Häkämyrkytys kaikille. Raalun, come on! Janne Kuokkanen, Nikolas Matinpalo, Anttu Räty, Ville Heinola. Minä vaan. Liiderit!
torille, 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 torille. Oi ai. Ei oo varmaan ääntä enää sitten. Ei sitä huomenna tarvi ollakaan. Ja sen viinalla saa peitettyä sen äänen. Kyllä. Mitäs mieltä sitä ollaan? Saako viinalla peitettyä? Saa, totta kai. Kyllä se saa hiljennettyä. Kyllä saa. Kyllä saa. Siellä kiivetään. Ei oo! Ai vittu, monta kikkistriimi päällä, ei saa. Koska jatkoks vaan? Vois. Mennään. Ai ai. Kyllä se tulee. Takas muiden luo. No niin, nyt on. Ei ollut vittu kamera. Niin on. Poika, Striimaaksa vai kuvaksa vaan? Ihan niinku molempia. Molempia hei. Joo. Saatana Suomi! Suomi on voittanut tänään!
Täällä on jokainen on vittu iloinen. Suomi ja vittu. Suomi juhlii. Kyllä näin on. Tänään Suomi juhlii. Torilla, missä torilla? Sä oot Kuopiossa torilla. Sä oot vittu Kolarissa torilla. Inarissa torilla. Tampereella vittu torilla. Koko Suomi juhlii tänään. Konsta Helenius jatkoajalla. Se on siinä. Se on siinä. Konstalle. Konstalle hei. Konstalle. Ja Suomelle. Ja Suomellekin. Suomelle. Ylöjärven poikaratkelu. Kyllä. Täällä vedetään vähän jotain. Ai sieltä lähtee. Valjaavia. On nyt nopea sivukylmys, kun vähän röykeneistä. Pääsinkö mäkin tähän hörppyrinkin mukaan vai onks mä liian noin viersaajia? Annetaanko? Me mennään suihkulähteeseen. Mitä tää on? Se on jotain fiestaa. Siinä on kyyneleitä ja verta ja kyyneleitä. Meni melkein kaikkeen ja paljon ollut. Ai sä joit niin paljon. Nähdään. Nauttikaa! Suomi voitti! Suomi voitti! Perkele! Suomi voitti! Woo! Mökkimalja saa vähän lisää tarinoita. No niin, naamariin vaan. Kentäkin vähän. Ei kiitos. Ota säkin vähän. Ai. Voitolle. Konstalle ja Suomelle ja For Victoria. Victoria. Ja ottakaa joku musta hyvä kuva. Ei vaan Suomi-maljaa. Niin. Kaikkea on hörppää, mutta vastuullisesti. Ai kato, siellä on partimapsi. Suomi voittaa kerran! Suomi voitti! Ei tuon käteen! Ei jätä ketään yksi! Ai! Suomi voittaa kerran vuodessa! Kyllä. Et kun meillä on tämmöiset hienot niinku päheet vermet, niin missä on lähin niinku uimapaikka? Toi on pistetty kiinni toi Suihkulahde. Joo. Pitäisikö lähteä sinne? Pitäis. Yes, hei. Let's go! No niin, mennään. Täällä näin. Laitetaan lippua kuosiin. Ei valtio Ai, loistavaa. Valtio ei laita niin meillä. Valtio laita. Laita täysin suoraan. Kotimaata pohjoinen maakallisiin. Ei kato, siellä rillataan. Siellä on rilli autossa. Grillataan autossa, pitää mennä kattoon. Nyt on kyllä pakko todeta ihan päällikköratkaisu tuoda rilli torille. Ai. Kuuluu lajin luonteeseen. Se on juurikin näin. Yes, hei. Yes. Ei hemmetti. Tää on kyllä. Suomalaista kun ollaan. Ei on. Täältä on tullut hullua kontenttia. Jep. Usko pois, täältä on tullut hullua kontenttia. Oo perkele. Mitä on? Kai sitä itekin pitää korkata ensimmäinen pissa. Mestari, hei! Maailman uusi! Leon uusi! Maailman mestari, hei! Maailman mestari, hei! Maailman mestari, hei! Leon uusi! Maailman mestari, hei! Maailman mestari, hei! Maailman mestari, hei! Leon uusi! Maailman mestari, hei! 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 Mestari, hei!
Mestari! Hei! Sulla on rengasen valmiina. En mä nyt. Mä oon se joku ikuinen. Ai, kohta ollaan maalissa! Kohta ollaan maalissa! Kohta! Vielä vähän matkaa! Ai! Vielä menee! Nostakaa nyt mies ylös! On niitä asioita, mitä tapahtuu vaan silloin, kun Suomi voittaa. Ei näitä koskaan muuta. Voi olla vähän pikkusen kipeä etupuoli. Voi hyvin olla. Minkälaista osumaa tuli? Onneksi olkoon. Ai. Äijä on ottanut osumaa, mutta... Poikasauno! Sille! Kylpä se luulta ja laulaa! Kannusta rapparia! Ei me poika tullut kotiin! Poikasauno! Vähän jäissä! Häissä! Mulla matsi, onneksi meillä on taksi! Vähän jäissä! Pienissä häissä! Kun miljardi, mun häät maksaa miljardi! Ihan kohta, kiinnosta lähettiin. Koska nää häissä viikko! Eri takana kun mullettiin, mä lauon kiekkoon kun mullettiin! Otatko se Henrille tai? Täältä tulee crazy contenttia jo nyt! Lisää häissä! Kuka seuraavan lipun nostoon? Lipun noussa! Me nähtiin jo yksi. Katsotaan täältä näin. No sinne nyt tulee kyllä ihan niinku kunnolla jengiä. Hei! Moro! Ihanaa Suomi! Kiitos! Ei, ootko sä jallua? Ei kiitos, mä pärjään ihan tällä yhdellä bissalla mikä mulla on. jallua? Kiitos kuitenkin tarjouksesta, mutta näillä pärjätään. Mennään musiikin perään, mennään tonne. Mutta kiitos, että sain olla äänessä. Joo, ei mitään. Mihin tää tulee? Tää on tämmönen YouTube-live. Vittu mä oon kyllä ruman näköinen. Ei mitään. Nähdään videolla. Yes. Niin. Pidetään lippu korkealla. Let's go! Kiitos. Yes. Muista se, että Suomi on uusi maailmanmestari! Se on juuri näin! Maailmanmestari! Hei! Maailmanmestari! Hei! Suomi on uusi maailmanmestari! Hei! Maailmanmestari! Vaikka tekee kipeää, niin ei haittaa! Ihanaa, leijonat, ihanaa! Ihanaa, leijonat, ihanaa! Ihanaa!
Tää on viimeistä kertaa maalilaulumme. Tää laihtuu tää maalilaulu tän jälkeen. Joku ampuu kovilla. Hello! Jälleen! Suomi! Ai. Otan kengät kyllä, jos tulee jotain laseja tai jotain. Ville Ultimate Sigma. Don't care at all. Uudesta kodista. Aika hyvä. Poika saunoo! Se lauluu! Kannustaa panjaa! Meidän poikaa kuullut kotiin! Ja kolmannella! Suomi! Me voitettiin! Voitto! Suomi on maailmanmestari! Hei! Nämä raskasta. Joo. Henri. Come on! Hey! Come on! Mä olin aivan varma, että se olisi tullut ylemmäs se vesi. Ei, tää on ihan matalaa tää. Miellyttävä. Tuu vähän syvemmälle. No, näitä kyllä syvene tästä hirveän mitään. Kyllä. Yes. Henri, kastele itses. Mä kävin tälleen. En mä, kun ei mulla ole vaihtokamppeita. Ei mullakaan! Ei mullakaan ole! Ei mullakaan! Mullakaan ei oo vaihtokamppeita! Ei oo kellään meistä! Hei, itse asiassa nyt me voidaan muuten testata sitä. Liku Jukka Tammi. Hei! Missä on alueen toimittaja? Mä haluan kuvaan. Sä sait jo yhden kuvan lehteen.
Keitä kultasuihku kaaveri? Jää! Hei! Vaikka tekee kipeää, ei haittaa. Ihanaa leijonat, ihanaa. Ihanaa, tämä on ihanaa. Mutta sitten pitää jo Rauhoitu. Siinä on paikka, miksi et laua? hellurei, vääntö on hurjaa. Hellurei, lähtee. Hellurei, niitä kaikkein kuuluu. Siinä on paikka, jos siellä on. Huudetaan. Ihanaa leijonat, ihanaa. Ihanaa leijonat, ihanaa. Traktori keskellä Traktori, herra Jeesus. Vaikka tekee kipeästi, ei haittaa. Ihanaa. Leijonat, ihanaa. Tämä on ihanaa. Tää on moottori. Suomi, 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 Suomi. Sauna on nyt niin lämmin, et eiköhän me oteta todelliset sankarit. Videovalmentaja Samu Vilkanen! Hieno juttu nimittäin seuraavaksi. Tänne lavalle saapuu joukkueen päävalmentaja, hyvä yleisö. Tästä lähtee numero 3, varakapteeni Olli Mäntälä! Puolustaja
Esa Helenius laittoi kiekon reppuun, niin kuvailla sitä tunnelmaa sillä hetkellä. Mä taisin vielä olla miettimässä, että menee seuraavaksi kentälle, kun mä oon kattonut videota uudestaan, mutta oikein riivi totta kai ja vapautuminen helpottunut sisällä menee paljon ja oikein hienoa. Ja se mikä on myös upeata, niin se Aivan mahtavia tunnelmia, päävalmentaja Antti Peidovenäseltä. Mun mielestä meidän pitäisi kaikki sanoa yhteen ääneen Antille. Mä lasken 3 ja kaikki sanoo yhteen ääneen. Kiitos Pendo! 1, 2, 3! Kiitos Pendo! Joku on joskus sanonut, että sitä ei oikein heti edes tajua, mitä tapahtuu. Alkaaks pikkuhiljaa haavoittua vai onko tässä vaan nyt sellainen huhu päällä, että pitää joskus vähän myöhemmin miettiä? Mun mielestä pitää myöhemmin miettiä. Mun mielestä vähän alkaa tajua, että täällä on ihan täynnä ihmisiä. Kuka on ollut juhlien MVP tähän mennessä? kyllä se on ollut Saku Mäelänen, että se on ihan hurjaa. Saku Mäelänen! Tässähän on kuitenkin, sanotaan juhlat aika varhaisessa vaiheessa, mutta kuvassakin vähän. Olet ollut ennenkin tässä tilanteessa. Suomalaiset jääkiekkofanit sankoin joukoin ovat täältä. Miltä tää näkyy sun silmään näyttää? Tosi hienolta, että voisi tänne useamminkin tulla. Ollaanko me valmiita useammin ottaa nyt mestaruuksia? Kiitos kaikki maailman parhaimmat Suomi-fanit! Suomi! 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 Nostetaan keskikaljamalliat ilmaan tänään. Irvisen puolikas on huomenna. Leijona kuningas! Maailmanmestari! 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 Suomi on uusi maailmanmestari! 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 Ota mennä vapaa! Elämä raskasta työtä ja siinä tuuli on onni myötä. Yksi suomalainen. Ja kaikki mukaan! Kotiin